Hei, täällä heitettiin jo ylävitosia. Siellä on Himos Challenge -urakka takana. Miltä se matkanteko tänään tuntui? Ihan mukavalta. Tosi hieno reitti, siis kertakaikkisen hieno reitti. Hienoja valoja ja lyhtyjä ja tosi makea. Ja täys kuukivieni. Tosi hieno. Mites pakkanen ei haitannut mitenkään matkan tekoa? Ei ainakaan mulla. Miten se ei täällä ylävitosti ja Antti Jaakkola, mikä se on sun fiilis heti maaliviiva ylityksen jälkeen? Ihan voittajafiilis tietysti, vaikka varmaan viimeisenä tultiinkin, mutta rankka oli, kun ei ole pahemmin tullut polkujuoksua harrastettua, mutta hieno oli kyllä reitti. Mutta sehän on tärkeää se niin kuin oma ilo ja tekemisen meininki sijoituksella, eihän sillä niin väliä olekaan. Ei itseäsi vastaan tässä mennään. Jäikö Antti sulla jotain erityistä sieltä matkan varrelta mieleen? No kyllä ne kaikki valot ja joulupukit ja viime kesällä oli hauskat nousut tietysti. Siinä pääsin niinku mittaamaan, että kuinka se niinku jalka nousee ja askel kulkee. Kyllä. Hei, mutta ei nyt lämmintä päälle, palautumista liikkeelle tuolta Jokilaakson juuston vegetuotteita matkaan ja palautumaan. Kiitos. Kiitos.